Mikä tuo on? Se on Kalumon. Kalumon on Kalumoneista kaluisin kalu. Kalumon tietää kaiken kaikesta. Ja myös minä tiedän kaiken, että meidän Jumalamme tietää, että kukaan ei tiedä mitään. Kalumon on... Minä en oikein ymmärrä nyt yhtään. Jaa, sellaista. Okei. Hyvin jännää. No, sillä on korva. Kyllä, sillä on korva. Korvat ovat Digimoneille tärkeitä juttuja, koska... Jaa, ei kiinnosta. Kyllä kiinnostaa. Sinun täytyy kiinnostua tästä asiasta. Etkö sinä ymmärrä, että minullakin on korvat? Korvat? Ovatko nuo korvat? Olen luullut niitä aina käsiksi. Terriermonilla on juuri samanlaiset. No minä en nyt kyllä oikein tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Moi, mitäs kuuluu? Minä olen Terriermon. Minä osaan laulaa. Miten tuo liittyy yhtään mihinkään? Ei saa mennä tänne. Minä kiellän sen. Miksi sinä sen kiellät? Kalumon! Sinä olet pettänyt meidät. Sinun on muututtava takaisin sellaiseksi kuin ennen olit. Mutta Kalumon on jo mikä on. Kalumon on Digimon. Ei Kalumon ole Digimon. Kalumon on pelkkä kalu ilman mannia. Sinä tuot voimaa meidän Digimoneille. Sinun on muututtava takaisin. En voi päästää teitä tästä menemään. Se on kiellettyä. Älä viitsi, kyllä sinä nyt voit meidät. Ei onnistu. Ei se käy päinsä. Mutta... Olen pahoillani, mutta ei se vain käy päinsä. Minä en tahdo, että kukaan menee sinne. No alehan, ei se mitään haittaa. Jaa, no, noin. Minä sanoisin, että... Oi. Mikä se oli? Minä laulaa sen.